Mitä äijä touhuu? Tässä oli aamulla sen verran rankat golfipelit, niin pitää vähän palautua tämmösillä recovery pumppi housuun. Saa vähän maitohapot liikkeelle, kun eikä raskasta. Mitä on Juki mieltä tästä touhusta? Upiukohommia. No niin, täällä jatketaan havaintomotoriikkaa, tehdään pientä kilpailua heti tähän maanantai aamuun. Ja toinen ryhmä tässä tekee tätä ja toinen tekee nopeutta. Nopeutta ja sitten iltapäivällä taito jää vielä tähän, niin saadaan viimeinen viikko hyvin käyntiin. Pojat on tähänkin viikkoon tulleet energisenä ja innokkaana. Taas näitä treenejä on vaikea tehdä, jos ei ole niin sanotusti 100% messissä. Tässä on randellinen Niko, toimin osteopaattina nyt Jukureissa. Pidän tämmöstä videomateriaalia, mitä meillä tapahtuu tuolla kopissa ja minkälaista on meidän huoltajien arki tuolla. Et siellä on minun lisäksi niin Jose Rämö, huoltopäällikkö ja Kärjäs Jukkaa. Ja Veteläsen Jari on minun kaverina noissa pelaajien huoltohommeleissa ja myös auttaa sitten Jukia ja Josea. Moni aamu alkaa meillä sille, että täällä onkin pyykkikoneet pessy ja kuivausrummussa pyykit kuivaa, aijee, harkkavaatteet, niin läväytetään nää jakoja eteenpäin. Äijillä on tuolla omat lossit, missä on koukut, mihin nää saa tommoista lenkeistä roikkumaan, niin on kaikki valmiina heillä siinä sitten. Pääsevät töihin. Tässä jätkä puuhaa täällä. Rakentin. Rupesin vaan kertoa salkun maskia. Lähtemään leukasuoja, vaan miksi tää nyt sanotaan kaalasuoja irti. No, yritetään soheltaa tää paikka. Hyvä. Katsotaan, täällä pitäisi meidän pielykäisen olla huoltohuoneessa vähän touhumassa. Katsotaan, mitä se tekee. Jose, mitä sinä olet touhumassa? No, täällä revitään vähän kypäristä tarroja irti ja laitetaan numerotarrat paikalle. Visiirit kiinni ja Maueri on toimittanut tänä kesänä hienosti kamaat jo ajoissa, niin pääsee tekemään kamaat valmiiksi tässä ennen lomille lähtöä. Ei tarvii sitten tulla lomilta aikaisemmin töihin. Loista. Saahan mekin huilat. Ja siihen tuli 20. Pieni. Kukaan lii. Golfi kuuluu meille osalla kesällä harrastuksia. Miten se Jukka golfi kulki? Golfi meni paremmin kuin eka kerralla, ettei hävinnyt kuin 2 palloa. Perjantaa äijillä on tänään jäätreenipäivä, niin katsotaan, onko siellä Josen listaan tullut täppää, että pitääkö terottaa luista. Ja siellähän se itse herra on. Jose, tuleeko terävä? Mitä? Tuleeko terävä? Tulee. Hyvä. Prima pukka.
Onnea uusille luistimille. Kiitos. Pampiliukkalle. Hyvällä mallilla ollaan myös taitopuolella. Uskon, että nimenomaan syöttötaito ja tällainen pelaajien henkilökohtainen taito on mennyt eteenpäin sen 5 viikon aikana. Ja samoin myös luisteleminen ja tällainen. Niin uskon, että kaikilla tällaisilla jutuilla, mitä ollaan tehty, niin pystytään pelaamaan sellaista jääkiekkoa, mitä me halutaan, että mikä on vauhdikasta ja pystytään reagoimaan ja kiekko liikkuu ja syötöt menee lavasta lappaan ja niin poispäin. Todella antoisaa on ollut nyt oikeastaan reenaaminen alkaa vasta sitten, kun on OT-jaksolle päästä ja niin poispäin. Ollaan sitten elokuussa valmiina, kun hommat alkaa.